salia pyörittelee tosiaan Joutsassa ja paino on pudotettu 17 kiloa puolessa vuodessa. Nyt lähdetään vähän kokeilemaan, mitä noita painaa näin kilpailussa. Paina vaan! Se oli helppo aloitus. 140 mies on nostanut, mutta vähän painavampana. Nyt mennään hoikassa kunnossa. 117,5 kiloa Eritalialle. Ja telinekorkeus pysyy samana. Tomi Halmesmäki valmistaa. Tanko valmis. Ja Henri aina osallistuu näihin myös maksimikilpailuihin ja toistokilpailuihin. Menestystäkin tulee aina silloin tällöin ja välillä vähän enemmän ja välillä vähemmän, mutta aina ollaan mukana, se on pääasia. Ja mies nostaa sarjaa, miehet 74 kiloa. Ja Rautio Jussi nostaa tuohon mies 83, vaikka edellinen paino olikin siellä riittävästi sarjaan 105 kiloa, niin että huomattavasti on Jussi puolessa vuodessa painoa tiputtaa. Ja hyväksytty nosto, heti tietää mistä aloittaa. Lähtee hyväksytysti ylös 130 kiloa rautaa tankoon. Ja telinen korkeus vitoseen, Tomi Halmesmäki vuoroon. Mikko Kokkonen valmistautuu. Ja lapua ponnistukseen Tomi Halmesmäki, hänestä voitte sitten katsella YouTubesta haastattelunkin. Tehtiin sellainen tuossa ennen kilpailun alkua, mutta Tomista voi tässä kertoa sen, että hän juoksee maratoneja ja käy punttisalilla ja Papuan ponnistuksessa löytyy todella, todella tiukkoja kavereita nostajia. Siellä homma pyörii, vaikka ei monta nostajia olekaan, niin siellä jopa maailman tason menestystä löytyy. Tuomas Hautala, kaikki on nähnyt Tuomaksen videoita YouTubesta. Tanko valmis? Tuomas Hautala mahtavat vedot, viimeksi katselin sitä kolme, mitä se oli, 375 vai mitä se ukko vetäisi ihan mennen tuulen. Itse on livenä nähnyt sen 370 ja 400 äijä ruvennut vetästä vielä maasta, katsotaan mihin päätyy. Mutta nyt Toni Hallismäki ja 130 kiloa. Paina vaan. Ja näin nousee Tomilla rauta ylös. Ja korotukset eteenpäin sitten vaan. Sitten Mikko Kokkonen ja 130 kiloa ja Mikolla on toi telinekorkeus 8. Eli sama rauta, mutta telinekorkeus 8 ja Koskelan Marko valmistautuu. Mikko Kokkonen, Vilppulan veikot. Tanko valmis? Ei mainittavia menestyksiä. Voimailu, kuntoilu ja kalastus on harrastuksena. Ja Mikko on siitä harvinainen mies, että mä oon ollut sen kanssa samassa kilpailussa. Mäkin olen tämän joskus nostanut, se oli kyllä paikakilpailu. Tulosta ei kyllä kehtaa tässä sanoa, mutta Mikko kyllä nosti aika paljon, mä nostin huomattavasti vähän. Mikko on ollut vähän, nää on niin ensimmäiset kilpailut tässä maksimivoimapunneruksen puolella ja ihan kiva nähdä Mikko näillä lavoilla. Aina mä oon. Ei sillä minun meitä kaattu. Mulla ei ollut mitään suunnitelmaa. Niin, jos sä vetty ruveta keuliin. Mennään nyt. Tornisäännöt mennään ihan puolustuliiton perussäännöt. Start! Res! Rek! No näin, hyväksytty nosto Mikolle. Joo, täytyy sanoa, että käsille ei auta. Ei meille käsille antoa, koska tässä ei saa käyttää rannesiteitäkään eikä yhtään mitään. Ja paidankin joutuu vielä riisumaan naisten kauhuksi pois. Sota, enää sen takia mä lopetin kilpailun. Ja Koskela Marko vuoro on 145 kiloa rautaa tankoon ja telinen korkeus on 8. Kokkosa Mikolla oli kans 8, että telinen korkeuteen ei tarvii sen enempää puuttua Koskela Markolla. Ja hänkin on tuolta Vilppulasta, Vilppula Veikkoja edustaa ainakin Pekki Punnerusen voima Punnerussa harrastuksena. Rami Alamaa valmistautuu. Tanko on valmis.
Tää tulee kemmin. Tris! Onko seuraava? Alamaa. Rik! Näin, hyväksytty nosto. Hyvä vanha kohti, hyvä lähti liikkeelle. Rani Alamaa 160 kiloa. Ja Ramil on telinekorkeus 7. Valmistautuu Eino Pemo. Hyvä nostona tuo. Joutopaino. Mutta tasapainoinen muu. 160 Rami Alamaa. Tasapainoinen oli, ettei puoltanut ilmaa. Tiukan näköinen, mutta... Ei mennyt rikki tekniikkaan. Oliko Marko Ei. Ramikin joskus toistoa tehnyt vähän enemmän, 35 toistoa ennen. Joo, Tanu valmis. Rami Alamaa 160 kiloa. Ja Rami laittaa tänne vaatimattomasti, että hyviä sijoituksia aikaisemmissa kilpailuissa. No on siellä muutama SM-mitali. Tänä viime vuonna ei tainnut tulla. Oli ainakin rikki, mutta ei ihan riittänyt viime vuonna. Mutta aikaisemmilta vuosilta niitä kyllä löytyy. No tulos on noussut, kun tuntuu painetta. Saa nähdä, mitä ollaan se ennätyksiä. Ennätys on tuo, jos tulee. Start! Lähellä teillä. Rik! Ja hyvä nosto Ramilta. Rami tuossa miettyisi kolmosissa nostelee. Sitten Eino Pöntti 175 kiloa ja telinekorkeus 8. Eli nostetaan telinekorkeutta hieman ja 175 kiloa. Leppämäki valmistautuu. No niin, ei kun aloittaa. Ei hyvä. Ja Eino Pönttiöhän nyt sitten nostaa avoimeen sarjaan. Tanko valmis. Miehet 120, mutta on kyllä tuonne 50-siin. Pääsisi nostelemaan, mutta jättää nyt sitten kiusaa nuorempiaan taas tavan mukaan tässä. Ja hyväksytty nostoon, niin täällä hyvä kautta. Sitten Jano Leppämäki ja 192,5 kiloa ja telinekorkeus on sama eli 8. Ja Jarno Hietala valmistautuu. Jarno Leppämäki löytyy 4 kertaa Suomen SM1 ja Muurame Power ry:tä edustaa tällä kertaa. Kuinka kisailija tai tällaisen lempiseura kuitenkin ja hyvin voimailusta tuttu mies. Voimamieskilpailusta, vahva mieskilpailusta tuttu. Tanko valmis? 192,5 kiloa. Piti pitkään hallussa sarjan 105 miehen Suomen ennätystä. 200, kun se on edelleenkin täällä. Mutta näin on. Niin, te tietysti on, koska noin huittista miehet ei ole vielä käynyt. Press! Rek! No niin, hyväksytty nostoja, kyllä vielä reserviä löytyy, ettei se siitä kiinni ole. Jarno Hietala, 192,5 kiloa, eli sama rauta ja taitaa olla sama telinekorkeus. Ysi on Hietalan telinekorkeus. Älä vielä hei, ysi on telinekorkeus. Jarno Hietala, reenit on mennyt hyvin, sieltä on tullut hyvännäköistä reenivideoa näkille. Ja nyt aloitus, 192,5. Tanko valmis? Sievin mie. Valmistautuu Jussi Rautio. Start! Res! Paina! Rek! Näinhän se käy. Sitten vaan korotuksia. Ja Jussi Rautio 120 kiloa. Ja telinekorkeus on 8. Valmistautuu Henri Tau. Metsäpaneet tulee ihan...
Toi sinne.